Seuraava kappale, en itse tiedä mikä se on, koska Pauli antaa tälle kappaleelle nimen. Pauli, mikä on kappale? Ei, eikö sun pitää huutaa, kun tässä on niin johto, kato Suomussa? Mä ajattelin, että sä saat kaksi vaihtoehtoa, josta saat valita itse. Mä oon armelias tällä kertaa. Voit myös kilauttaa yleisölle ja kysyä, että ensimmäinen on tekee nannaa niin. Ja toinen on Mauno Koivisto oli lentopallomiehiä. Kakkonen. Eli Mauno Koivisto oli lentopallomiehiä. Onko tämä kappale niinku Tsydeko, Cha Cha Cha? Minkäs tyyppinen tämä on sun mielestä niinku? Puhutko mulle? Sulle, sä oot pomppimies. En mä tiedä. No ei mitään shufflepaloja kuitenkin. Olis ei lähde funkki. Mä tiedän, että ykkösellä kannattaa osua, mutta muuten ei ole väliä, mutta se... Ei bossanova. Hetkinen, Mauno Koivisto. Mauno Koivisto, niin tuota, kunnia hänelle, mutta ehkä hän ei ollut kaikista funkkaavin jätkä. Lentopallo, just tässä asessori Krutsin sanoi, että niin siinä vaiheessa Mauno oli aktiivinen lentopalloilija, kun vaan omasta syötöstä sai pisteen. Eilen reenit keskeytyi, kun tuli pysäyttävän Messenger vieti, Mauno Koivisto kuollut on. Mä mietin, voinko reenejä jatkaa, lentopallomies on menehtynyt. Jotain tuosta miehestä, se kertoo, että siinä vaiheessa hän lentopallo aktiivi oli, kun se oli varsinkin TV kautta hyvin tylsä peli. Jos omasta syötöstä saa pisteen, niin 15 pistettä saa aika kauan odottaa. Ei mennä mitenkään Turkuun, ei mennä mitenkään tennissukkiin, ei mennä vaimon masennuksiin, joka ei oliko sittenkään todellista, kun siitä myöhemmin saattoi kirja kirjoittaa. Tamminiemen pesäjakajat kirja viimeistään sen Arlaitilen kautta 81 ilmestyessään kustannusvaiheita. Sen sinne töi, että ajan kahtikarjalaisesta ei tule Kekkosen jälkeen presidenttiä. Mutta kyllähän Kekkonen oli lanannut aika lailla tän tien, että Suomi oli erilainen kuin joskus aikaisemmin. Mauno ei suorastaan lähtenyt valmiiseen pöytään, vaikka Manun illallisesta puhuttiin. Mutta olihan kuitenkin jonkunlaista, eihän se Kekkonenkaan tyhjästä ole, että oli kaikenlaista. Stolperia ja muita hanuja siellä vaikeina vuosina, vaaran vuosina olemassa. Myöhemmin Kekkonen saattoi olla vain palmun juurella. Ja hän myös sanoi Ahdille, että elä enää, ota vettä välissä jo silloin kun lähdetään Moskovaan. Ja toisenlaiset suhteet oli Manulla kasvaan. Mitä tulee nuihin? Iän tuohin sairauksiin on ehkä ihan hyvä, että menettää muistinsa ennen kuolemaan. Silloin kuolema ei tule yllätyksenä, kun jokainen hetki on sinänsä yllätys. Voi ylipäänsä aloittaa joka päivä uuden kirjan alusta, kun kurvoonin salomaiden savoilijat. Aina uudestaan sivulta 5, joka kirjassa eka sivu on siis. Sana kirja on joka päivä uusi, Manu on kuollut, tää oli Manu Blues.